Suomen seitsemänneksi suurin viihdekeskus Seinäjoen Ideapark pitää sisällään 100 upeaa liikettä, sisäuvipuiston, viihdemaailman ja huviparkin ulkoalueella. Tervetuloa Seinäjoen Ideaparkkiin! Alkaa. Tämä on niin kuin mennä matsiin. Myös suostuin jousin vartettua kuulemaan, vaikka uskoin uuteen. Lululla oli kolmas mieli, asematunnelin oven pieli. Houkutti häntä ja viivytti kaipuun kuolemaan. On pakko painaa pitkää päivää. Okei, toinen päivä alussa. Eilen aivan mieletön ilta. Ensinnäkin me älyttömän hieno ilma, aurinko paistoi, Suomen kesä näytti parastaan, mikä auringon lasku ja kaikkea. Ja sit hei, mitkä puitteet meillä on täällä? Tuossa takana olevassa Viprekan etuosavaunussa niin kunnon esiintymislavat. Porukka vetää mielettömällä fiiliksellä karaoke, jengi tanssii ja oli niinku niin huikea fiilis. Kaikilla taas semmonen niinku yhteenkuuluvuuden fiilissä se henki ja ihan täpinöissä. Miksi on ihan silleen sanaton? Ihan täpinöissä, että oli viime vuonna huikeeta, nyt on vielä niinku vielä isompi porukka ja vähintään yhtä huikeeta, jos se vielä niinku vielä jopa huikeampaa, kun on niinku jengiä niinku sillä tuplamäärä jengiä, vähän jännitti ja nyt on niinku ei tarvii jännittää. Innokkaimmat on ensimmäiset junat jo nyt niin menossa tuolla, innokkaimmat jo kaupunkikierroksella, kaupunkijunalla. Toinen juna lähtee perään vartin päästä. Ja 55 ilmoittautunutta junailijaa oli. Joo, näin poispäin. Sitten meillä alkaa karting. Se on sadekeli kisa, mutta me ei olla sokerista. Ei tuo paha sade nyt ole. Ihan tuommoinen pieni ripsun rapsun, että katsotaan. Mutta ei haittaa meininkiä ollenkaan. Isännät tietenkin ja emännät niin valvoo vieraiden kanssa siihen asti, kun vieraat menee nukkumaan. Ja kolmeen asti mentiin eilen. Katsotaan, pikkasen pitää ottaa kyllä Mad Crockia, tässä vähän energiajuomaa. Myöskin kahvia, niin jaksaa taas tämän päivän puskeen. Mutta mielettömän hauskaa ollut. Kyllä. Tästä lähtee. On pakko painaa pitkää päivää. Jaksaa! Jaksaa! Voittaja tulee maalimaan! Heti eka lohi. Mulla hakkaa sydän ihan täysin. Jännittävää kisaa. Tää on siis C-finaali menossa täällä. Siistiä.
Jonna vetää siellä valkoisessa kypärässä. Aika siistii. Finaali voittaja, miltä nyt tuntuu? No vähän märältä. Märältä, mutta muuten hyvä fiilis. Joo, ihan ok. Voitto aina voitto. Voitto aina voitto. Hyvä Janne, hyvä Janne. Sitten täältä. Täältä löytyy C-finaali kakkonen. Jonna, miltä tuntuu? Hyvältä. Mahtavaa. C-finaali kuskit selvä. Ja Jari. Joo. Mahtava fiilis. Tiukka. Tiukka kisa. Noniin. Liukas rata. Yes. Mennään vähän tonne päin. Hyvä Niina! Se on hyvä lähe. Mä aivan jääs. Oot säkin? En mä jäässä, mutta mulla on kädet ihan loppu. Niin joku toi ihan sairastu toi. Ja. Vedä Niina nyt. B-finaali voittaja helppo hymyillä. Hienosti meni. Tosi hienosti meni. Joo, jarrut meni autosta. Nyt lähtee A-finaali. Mitä mennä kuvaamaan? Ja A-finaali. Katsojat ihan onnessaan, kun A-finaali on käynnissä. Tomi vetää hyvin siinä. Sitten tulee rallu. Ja sieltä tulee Jami viimeisenä. Täällä voittaja. Onneksi olkoon. Miltä nyt tuntuu? Voittaja on helppo hymyillä. Jep. Hienoa. Tomi voitti meidän kartin kisan. A-finaalin voittaja siinä. Tapu, tapu. Sitten toisena, jos mä oikein laskin, niin on rallu. Siellä tuli Mr. Sladi siellä. Aikamoiset sladit vedit tuolla. Ootpa sä likane? Oliko kivaa? Nonni, hieno homma. Ja sitten kolmantena meillä löytyy täältä Jami. Nyt hei viimeiset. Miltä tuntuu? Ihan hyvä. Hyvältä tuntuu. Kun auto kääntyisi johonkin. Niin, niin sepä se. Mutta ei mitään, hienosti ajettu ja onneksi olkoon kolmikolle. Tällä lähtee. Tää pitää saada hei, siellä hingas. Meni. Tää on taukojumppa, sun pitää tehdä näin. Tuo tölkki. Ei, tää voi tehdä ilme, eihän mulla tuolla. Sit vasemmalla hei, te menee vasemmalta tosi kiinni. Ei mitään tyhjiä käsillä tehdä. Totta olis, näin vaan. Ei onnistu vasemmalla. Siistiä. Sen jälkeen tehdään pikku nyrkkeilyliike. Sateenvarjo eteen tai noin. Nyt tulee hyvä lämmin. Hei Juha, älä yritä yhtään siinä. Janne näyttää mallia siinä vielä Spilvi kanssa. Missä on? Noni. Mesko ja Rinni. Tauko Jumppa. Pinsatte. Hyvä Jumppa. Siisti. Noni, mahtavaa. Sitten alkaa tällainen. Tässä on vähän ahdasta, mutta tehdään nyt sinnekin. Noni. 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 Noni.
kaksi, kolme, ja sitten mennään tänne. Yksi, kaksi, kolme, yksi, kaksi, kolme, yksi, kaksi, kolme, yksi, kaksi, kolme. Sitten on poljento eteenpäin. Yksi, kaksi, kolme, eli toinen oikea jalka askeleen eteen. Sitten polkastaan takajalka paikalleen, ja sitten tulee vielä. Yksi, kaksi, kolme, yksi, kaksi, kolme. Ollaan saatu nauttia ruokaa ja vähän juomaa ja te olette osallistunut suuri joukoin täyttänyt tuolta arvonta lipukkeita ja sitten vielä olette ollut kaupunkisuunnistusta pitämässä ja kauppakeskussuunnistusta, anteeksi, mä olen kaupunki. Se on kaupunki, niin. Ja sit nähtiin vähän formulaa ja siellä oli myös se punaskui, mitä sä kuiskasit? Lähetäänkö tonne? Joo, joo, nyt sinne lähdetään. Pieni kysymys vaan kyssäri, että no niin, nyt ollaan saatu sitten kaikki palkinnot sovittua, kelle ne annetaan, niin nyt kaikki voitte lähteä oikeastaan vekeen. Tässä nyt enää mitään. Tää on järjestetty juttu. Eli Rallo, sinä sen järjestit. Minä järjestin, niin. Pakkokaa meillä on jollain tavalla mä koin oikeutuksessa, että mulla oli niin kuin nyt tämmönen niin kuin veto-oikeus tässä järjestää tämän palkinnon. Ei vaan ajettiin karting ja aloitetaan niinku tästä niinku kilpasarjasta ensiksi ja sitten sen jälkeen mennään tähän niinku arvontoihin. Ja ensimmäinen kilpasarjahan oli karttingi, niin sanotusti kauramoottori karttingi eli polkukarttingi. Ja siinähän ylivoimaseen voittoon ylsi Aleksi. Ja Aleksille täältä passi tulee. Siellä oli tiukka kilpailu, maali viivalle meni ja koetpa hyvä. Hienosti poljettu. Jalat kävi kuin singerin kaverilla. Tuli tänne näin nyt. Palkitaan ykkönen ensin, kun hän veti niin sairaan hienosti. Onneksi olkoon. Mä aloitin, koska mä halusin. Mä annoin niinku yhden ohjeen. Ei kannata. Se on semmoista kuin. Nyt ei huomaa, että sä et ole formulakisoja paljon katsoa. Mä ei formula kiinnosta. Tässä on karttista. Näettekö, että mä jään rappuselle, koska mä oon huomattavasti lyhyen. Mutta ei se mitään, mä olin sitten arvoa. Tää oli, kato. Katsotaan, saanko mä halin. Et varmaan tuon äskeisen jälkeen. Kakkosena! Sieltä urakas tulee hakemaan. Jellis, mitä? Mä menen nyt alas, koska mä oon sopivan korttuja. Mä sanon, usun. Noniin. Mä en mene rappuselle, et mä oon sit samalla tasolla. Sä et pidä puhetta nyt seuraavaksi. En todellakaan. Sitten viimeisenä, mutta ei yhtään vähäisempänä. Eli kolmantena on Jami tuolta. Tulee. Jamille lankesi vallun mukaan kanssa. Mikki ole hyvä. Ja mä täältä ylhäältä. Nyt sitten saa ottaa kuvia. Iloinen kolmikko.
nyt väärinpäin menee, väärinpäin. Voittaja keskellä. Voittaja keskellä. Ah. Elämäni tähti hetken. Mä käänsin nää tänne. Mä katselin tonne. Siinä oli Ulkreenien ekana, niin mä käänsin sen pois. No niin, ja sitten Sanna möyhii sieltä ja mä pidän vielä kättä. Ei varmaan nää. Ei pilkota toiseen käden, osaat sä tehdä kähtöyhtä. Hyvä! Ja arvotaan, siis siellä on lahjakortteja, mitä arvotaan. Mä ostaa ottaa sen. Ensimmäinen. Kaksi, okei. Kaksi palkintoa, siis arvotaan. Ja ensinnäkin täytyy sanoa, että kun kerroimme viralliselle valvojalle Veeralle Ideapark Seinäjoelta, että kuinka hyvin täällä oli paneuduttu niihin tehtäviin ja spekuloitti ja oli tuolla Porealtaassakin, että oliko koiria 3 vai 4 vai 11 jopa, niin ja mä ilmoitin jo silloin, että en halua olla tuomari, mutta lähtökohtaisestihan oli se, että tehtävään olitte kaikki paneutuneet todellakin siihen arvonmukaisella tavalla ja näin ollen tähän arvotaan, että oli siellä nyt sitten. Mä tässä lukee, että Seinäjoen Ideapark on mahtava paikka. Täällä on vastaus. Montako pullonpalautusautomaattia Ideaparkista löytyy? Täällä oli vastaus 4. Onko se oikein vai väärin? Oikein. Hyvä. Montako rumpukaskia löytyy Ideaparkin keskusareenalta? Täällä on vastaus 11. Monta siellä on? Väärin. Vastaus on väärin, mäkään en tiedä tarkkaan. Okei, no mutta... 17 kortin sisällä. Mitä on? Kuinka monen liikkeen näyteikkunasta löydät koiran? Täällä on 1. Tää oli nyt tulkinnanvarainen. Niin. Mikä tää kysymys niinku tarkalleen oli Veeran mielestä? Sanotaan, että kun tehtävä on laadittu, niin ajatuksena on ollut koira eläin. Ei koira teksti. Tai tarra. Tai tarra. Sitten on 2. 4. Musta koira. Mikä se oikea vastaus on? Ei, hyvä, että kävitte kutsusta. Minkä nimiseltä käytävällä löytyy Bayern Car? Täällä lukee Pramian Raitti. Pramian Raitti. Joo, ja täällä on sellainen henkilö kun voittanut kun Erkki Suon tausta. No eipä vaan! Tällistä! Mitä tälle vei kolmit ja tänä vuonna ne vei näin? Seuraava, sitten otetaan se toinen ja Sanna pyörittelee taas sieltä ja mä voin sanoa, että täällä on väärinpäin, että hän ei todellakaan näe mistä hän mitäkin ottaa. Älä ota sitä, se on Ukrainien. Tästä voi ihan vankkariviisi, hei. Ja tämän nytten on tasapuolisuuden tasa-arvon nimissä on naishenkilö. Ja Marika Mörk. Ja siis tosiaankin voittaja oli Siiri. Kesti vähän aikaa hakea Siiri, Elin ja Pasin tytär, joka on nyt juurikin tuleva lukiolainen. Ja nyt teemme tämän ja täällä siis on todellakin, tuossa katsoa mitä voitit. Ja muista sitten, kun jossain vaiheessa kun muutat himasta, niin sä viet tämän mukaan. Mieletön grilli. Hiiliä laitetaan sisään ja hyvät makkarat tulee. Kyllä. Onneksi olkoon, ei muuta vaan grillifileet. Hei, ei muuta tuotat sen siitä. Kainaloja. Ei se painittu sen 70 kiloa. Ei sitä voi. Ei, älä riko selkä. Hei, tästä tää oli. Ja seuraavaksi aloitetaan sitten, kun bändi tulee paikalle, niin Mikko Mäkeläinen ja Myrsky Lyhti. Joo, kyllä. Kiitos. Siiri katto ja tehdä mitä toi. Joo, se. Sama viikko
Mäkeläinen! Paljon kiitoksia! Ihan mahtava meininki! Me halutaan todeta teille kaikille erittäin loistavaa jatkoa, hyvää illan jatkoa. Ja nauttikaa ja viihtykää ja pidetään huolta toisistamme ja oikein ihanaa kesää. Kyllä se koittaa vielä, ainakin me kovasti uskotaan niin. Meillä on ollut hauskaa päästä teille soittamaan ja toivottavasti nähdään taas näissä merkissä joskus. Nyt vielä vähän Turku-aiheista potkuria kehiin. Onko yleisö valmis? No niin, sit kädet ylös! Nyt saa avuttaa! Jaa, hyvältä näyttää!